Keskivartalon lihakset muodostavat liikkeentuoton keskuksen ja suojaavat osaltaan selkärankaa. Ne yhdistävät ala- ja ylärajojen liikkeet toisiinsa. Lisäksi ne mahdollistavat korjausrefleksit, joiden avulla pystymme säilyttämään tasapainomme haastavissa ympäristöissä liikkuessamme. Asennon hallinta on hyvä harjoittaa yhdistämällä staattisia pitoja ylärajojen tai alarajojen liikkeisiin. Ota lankkupitoasento, jossa yläselkä on tuettu pienellä punnerruksella kohti kattoa. Älä päästä lantiota kääntymään lattiaa kohti, vaikka laite ohjaakin sitä siihen suuntaan. Haasta keskivartaloa kurkottamalla letkukerään ja pyri pitämään lankkuasento mahdollisimman vakaana tukipinnan pienentyessä. Työtehtävillä me toimitaan usein polvien varassa tai toispolviseisonnassa, joten vartalon kiertäjiltä edellytetään hyviä voimatasoja kuormien siirtämiseksi. Kannattaakin suosia lihaskestävyyttä edistäviä pitkiä sarjoja lyhyillä palautuksilla. Kiinnitä huomiota siihen, että kuljetat kuormaa lähellä kehoa, jolloin vipuvarsi ei kasva liian pitkäksi ja selkä kiittää ergonomisesta tavasta siirtää ja kuljettaa kuormia. Harjoitteluun on hyvä yhdistää myös ylimääräisiä lisäpainoja, jotka siirtävät painopisteen yli tukipinnan. Lisäksi voit yhdistää tasapainoharjoittelun voimaharjoittelun niin, että teet väsyneenä kehon ollessa rasittunut keskittymistä ja koordinaatiota vaativia tehtäviä.